pahoja se vankiselle sitä käsin. Okei, Bentley. Mä aloitan lähestymisen. Näiden muurien ylittäminen ei ole ongelma. Keikka etenee hyvin. Varmista synkronointi. Niinpä! Tykistä! Pystytkö sä varmasti siihen? Meidän en ammuti. Erinomaista radio-ohjaus! Valmistan! Pelastusryhmä! Kaikki ok! Sukellustiimi! Toiminnan aika! Telekinetiikka! No niin! Vuosisadan keikka odottaa ja pallo on liikkeellä! Agentti Monardialta ovea, loppu. Voi hyvää, tohtori M. Kiitos kun kysyitte. Huomaa vaista. Entä pojavesi? Hänen nimensä Mike. Mike, sir. Myös hyvä. Charles, et näe etänä koskaan. Hello? Pelkään, että myrkytin juomasi. Pahoittelen, Richards. Mutta en siellä epäonnistumista. Sinun olisi pitänyt vaihtaa turvakoodi 123 asennettuasi uuden järjestelmään. Minä lupaan parantaa? Ei, sinä huomet ihan pian. Herra! Niin, siis vettä laboratoriossa. Lähdesin heti. Ai niin, lähetä talonmies laboratorion hissiin. Richards teki vielä. Superhoovi on näiden vajerien takana! Olen matkalla kantamaan saalista pois! Loppu! Uusi kepinhaltija. Miten olenkaan odottanut tätä? Holvi kuuluu Cooperin suvulle. Olet täällä luvatta. Hei, poikasini. Sinä se olet. Tämä saari on kokonaan minun. Linnoitus on minun. Kaikki täällä on minun. Ja nyt myös tämän Holvin hahmon. Älä pitää. Sori Kamu, sukukalleus. Käy ostamassa korvike lahjapuodista. Äkkiä, palataan muiden luokse. Seuraa mua. Yeah.
Se meni niin kuin sanotaan. Elämä oikeasti vilahtaa silmien edestä. Niin se vilahti, aina lapsuudesta asti. Mä synnyin perinteikkääseen mestarivarkaiden sukuun. Mun piti kantaa Cooperin nimeä. Mutta kohtalo puuttui peliin. Kotiimme hyökännyt jengi vei minut kodistani. Se orpokoti ei ollut hassumpi. Siellä mä tapasin elinikäiset ystäväni Bentlin, joka aina käyttää aivojaan. Ja Mörin, tekijän. Me kasvettiin yhteen, ja taitomme, varmuutemme ja maineemme kasvoivat joka keikan myötä. Me luultiin, etteivät hyvät ajat koskaan päättyisi, eikä myöskään tuurimme loppuisi. Mikä teki siitä vaikeampaa, kun lopulta kävi, mikä oli odotettavissa. Silloin mä tapasin Max Weenin, joka väitti tehneensä keikkaa isäni rinnalla. He tekivät keikkoja kaikkialla, ja onnistuivat keräämään korvaamattoman arvokkaita esineitä. Silloin Max Weenin kertoi mulle Cooperin holvista. Ilmeisesti isäni, muiden esi-isien tavoin, oli piilottanut rikkauksiaan eräiseen salaiseen paikkaan. Kaikkia niitä aarteita suojeli jokin ovi, jonka Max Weenin mukaan vain Cooper voi avata. Seurattuamme Max Weenin antamia johtolankoja, me lähdettiin kohti salaista holvisaarta. Siellä me huomattiin, että joku tohtori M oli ehtinyt meitä ensin. Hän oli kai yrittänyt avata holvia vuosia, ja hän oli ajan kuluessa tullut katkerammaksi ja vainoharhaisemmaksi. Hän oli rakentanut linnoituksen, yhtä vartioidun kuin Fort Knox. Sisäänpääsy vaatisi tarkkuutta, luotta ja ennen kaikkea joukkoa maailmanluokan varkaita. Sellaisen porukan kasaminen ei olisi helppoa. Mutta päästäkseni käsiksi Cooperin holviin ja perintööni, mä olin valmis maksamaan hinnan. Jos aiomme päästä Cooperin holviin, meidän on terästettävä varasta aikojamme. Mä nukkasin paikan pistämään meidät koville. Nämä vivut kai aloittavat eri harjoitukset. Aivan! Jokainen niistä käynnistää teostetun varaskertauskurssin! Mä menen valvomoon, niin pääsemme alkuun! Anna tulla vaan, mä oon valmis! Okei! Kaikilla suurella varkalla on jotain yhteistä! Tukku tuosta! Ei! He eivät eksy! Katso ympäri vaarahuonetta oikealla analogisella sauvalla! Yritä löytää heijastelmani Cooperin koppamerkki! Hyvä! Paikallista jatkopiste painamalla vasenta analogista sauvaa! Näppärää! Totta! Nämä hologrammimerkit ovat korvaamaton apu kentällä suunnistamisessa! Näetkö, miten logo liikkuu kohti kohdetta? Paina vasenta analogista sauvaa vielä muutaman kerran, kunnes opit! Okei, suuntaan jatkopisteelle, niin käynnistän vaihe 2! Mä ohjelmoin uuden tehtäväkohteen! Paina L3-näppäintä! Hienointa tässä on se, että sun ei tarvitse nähdä sitä! Jatkopiste nousee automaattisesti näköisteesi ylimielistä! No niin, kaikki tietävät, että katto on varkaan paras ystävä! Mikäli varas ei katkaise niskansa kiivetessään! Se ei ole ongelma kaltaisellesi hyppymiehelle! Hyppää tavallisesti X-näppäimellä ja paina X-näppäintä uudelleen ilmassa, tehdäksesi ekstra korkean tuplahypyn! Okei, Bentley, mitä sitten? Kun arvaan, oikealla analogisella sauvalla. Jep, yritä löytää mun heijastamani merkki. Okei, katso nyt palkkia ylhäällä. Mä heijastan sinne taas merkin. Hienoa, pistä nyt taitosi käyttöön ja etsi otti jatkopisteen. Se on helppoa, kun painat vasenta analogista sauvaa ja katselet ympärillesi. Hyvä, se siitä. Hyvä homma, Sly. Sä onnistuit. Maailmanluokan holvin avaamiseen tarvittaisiin maailmanluokan varkaita, spesialistiryhmää, jonka jokaisella jäsenellä on oma taitonsa. Oli selvää, että me tarvittiin Murrayta. Me ei oltu vain menetetty hyvää ystävää, mutta hänen raaka voimansa oli auttanut meitä tiukoissa paikoissa aiemmin. Kun Bentley loukkaantui Clockwork-seikkailun aikana, Murray syytti itseään ja jätti koplan. Me yritettiin lohduttaa häntä, mutta hän halusi taivaltaa omaa polkuaan. Hän halusi löytää henkisen minänsä. Me kuultiin, että Murray päätyi Australian takamaille, jossa hän opiskeli salaperäistä uniaikaa aboriginaaligurulta. Kuuleman mukaan se sujui hyvin, ja hänen opettajansa jopa lähetti hänet vaelluksille ympäri maapalloa osana koulutusta.
Viimeksi Möri oli nähty kauniissa Venetsiassa, Italiassa, mutta matkan tarkoitusta ei tiedetty. Toivottavasti hän pysyy kaukana rikollispomo Octaviosta. Naapuruston julkis. Kaikki rakastivat hänen oopperalauluaan ja hänestä oli tulossa upea tenori. Mutta hänen uransa ensimetreillä musiikkimaut muuttuivat. Yhtäkkiä kaikkialla soi rokki, eikä kukaan enää halunnut kuulla oopperaa. Vain muutama fani jäi, ja juuri nämä mafiosat toivat hänet perheeseen. Tämän tyypin maaperällä liikkuminen oli vaarallista, mutta oli valmis ottamaan riskin Mörin vuoksi. Thank you.